In action. Babe, you can't get any more Christmassy than this. We're driving over the Harbour Bridge. The Opera House was on that side. And now we're going to my family's for fights, fun and food. Let me see your camera. What you do though, you put it on scene and you scroll this thing. See? Ouch! I'm taking some video, I will send it to Finland. That's it. Oh no. The instructions are so hard sometimes. So colour accents. So Do you want to say something? Oh no. No! You have to say something to my parents. What are your parents' names? Oh. Hi! Merry Christmas! Yeah, that's good. Just say Fred and Bob. Oh, Fred and Bob. Hi, I'm Jennifer. It's not Fred and Bob, really. So, how do... Hi, this is for Finland. Hi, Finland! This is Edward. His name's Edward. This is Edward. Here's a Eula. Did you say hi, Lukey, in the camera? Did you say hello? Hello. Say hi, Market. Hi, Market. He's too shy. Okay, how do I get, because there are different colour accents I can choose so from? then I go like display. It tells you, right? Okay. So then you go display. Hey! Right. Yo! Can I have a drink? Yes. Yeah, Siellä on joulukuusi ja joulupukki on jo käynyt täällä ja tuonut Luukille paljon lahjoja. Ja seuraavaksi me ruvetaan avaamaan nämä lahjat. Täällä on joulupöytä. Ja meillä on sisko on. Okay. What's the prize? Look at the bangle! What did you get, Rosie? A sexual toy. I mean, Melissa. One, two, and... It's on the floor. In action. On Christmas Day, I like to relax with some Finnish salmiak and watch the winter weather out the window through the snowflakes. It's really lovely. But then, on hot days like yesterday, Christmas Eve, I need a towel to wipe my brow. Thank you so much for my presents, Mr. and Mrs. Leppänen and family. They're really great. I love them. Okei. Kiitoksia joulupukille, paljon lahjoista, sukkia aina tarvitaan. Hyvää suomalaista musiikkia ja alushousut ovat aina tarpeen. Ja mahtava vuosikalenteri pojista, veljeksistä ensi vuodelle. Kiitoksia paljon joululahjoista joulupukille. Terveisiä Turkuun ja Rovaniemelle. Moi! Moi! Ja näin Tapanin päivänä vielä terveiset Vimmerin veljeksille, Oliverille ja Veetille. Ja kiitoksia vielä joulupukille tästä mahtavasta Veetin ja Oliverin kalenterista. Elikkä täällä näkyy Suomi ja täällä näkyy Rovaniemi ja täällä näkyy Turku tässä maapallossa. Ja siis ensi jouluna kaikki sieltä Suomesta te lennätte pitkän matkan tänne isoon Australiaan. Ja täällä näkyy Sydney, missä ensi joulu 2010 vietetään. Koska joulupukki tulee tänne 9 tuntia aikaisemmin kuin Suomeen, niin me ajateltiin, että sen takia on paljon parempi ensua Oliver ja Veetin tulla tänne Australiaan, niin ei tarvitse niin kauan odottaa joulupukkia ja lahjatkin pääsee avaamaan aikaisemmin. Joten nyt voitte jo ruveta pakkaamaan matkalaukkuun ensi vuodeksi ja ruveta keräämään rahaa, niin me voidaan kaikki viettää se ensi vuoden joulu sitten Australiassa. Ja silloin me saadaan joulupukki tänne 9 tuntia aikaisemmin kuin tänä vuonna. Okei, hyvää joulun jatkoa ja hyvää Tapanin päivää. Heippa hei!